485. Siis oliko se 630-6485? Ei, 630 3485. Et sä ymmärrä selko-suomen kieltä. Eli siis 620-3467. 6! Niin kuin se numero, se on 9 väärinpäin. 3, niin kuin 1, 2, ja se kolmas numero, eli 3. Sitten 0, Joo. 0, niin kuin sä, Niin. sä oot pelkkä 0. Sitten viiva, niin kuin semmonen, mikä tulee. Joo. Joo, sitten Sitten? 3, 4, 8, eli äärettömän luku sivuttain, ja sitten 5. Sitten. Ja 5. No niin, Selvä. toistappa. Eli 61230. Ei hitto, sä Viiva. olet tyhmä. Se on, kuuntele, mä selitän tässä